Hei! Tervetuloa tähän kehotietoisuusharjoitukseen. Tässä harjoittelemme omaa kosketusta ja sen mahdollista kehoa rentouttavaa ja vakauttavaa vaikutusta. Ota itsellesi aluksi mukava asento. Anna jalkateriesi levätä lattiaa vasten ja muun painosi levätä tuolia vasten. Tunne, kuinka alusta kantaa sinua. Voit sulkea silmäsi, jos se tuntuu turvalliselta, tai antaa katseesi suuntautua pehmeänä lattiaa kohden. Hengitä muutama kerta aivan tavallisesti. Anna jokaisen uloshengityksen pehmentää leukojasi, hartioitasi ja vatsan aluetta. Olet tässä hetkessä juuri sellaisena kuin olet. Nosta nyt toinen kämmenesi pehmeästi otsallesi. Anna sen levätä siinä kuin tyynyn. Tuo nyt toinen kämmenesi sydämesi päälle, rintakehän keskelle. Voit vielä hetken aikaa kokeilla, kumpi kämmenistäsi viihtyy paremmin otsalla, vasen vai oikea, ja kumpi sydämellä. Voit vaihdella paikkaa ja tunnustele hetki, kumpi asennoista tuo sinulle enemmän levollisuutta. Anna kehosi valita, kumpi tuntuu luontevammalta. Huomaa seuraavaksi kämmenesi ja otsasi välinen kosketuskohta. Tuntuuko se lämpimältä, turvalliselta vai miltä se tuntuu? Ehkä vain tunnet kämmenen painon otsaasi vasten. Tunnustele seuraavaksi toisen käden alla olevaa sydänalasi. Voitko aistia rintakehän hienoisen liikkeen kämmentä vasten, kun hengität? Entä aistitko jopa sydämesi lyönnit? Muista, aistit tai et, kaikki mitä tunnet on ok. Anna nyt itsesi vain levätä hetki tässä omassa huolenpidossasi. Ei ole kiirettä mihinkään. Pidä toinen kätesi sydämellä, mutta laske otsalla ollut kämmenesi nyt lempeästi vatsalle, joko pallean päälle tai hieman alemmas. Huomaa, kuinka käsien välinen etäisyys lyhenee. Ne ovat nyt hieman lähempänä toisiaan kuin äsken. Ne ikään kuin suojaavat kehosi keskustaa. Miltä vatsasi tuntuu nyt kämmenesi alla? Onko se pehmeä? Ehkä sekin liikkuu hengityksen mukana. Voitko kuvitella kämmentesi välille lämpimän yhteyden? Voisiko tämä lämmin yhteys voimistaa toisilleen turvaa ja vakautta? Viipyle vielä hetki tässä kokemuksessa. Huomaa, jos kehoosi nousee jokin tunne, ehkä huokaus tai pieni muu rentoutumisen merkki.
Ota nämä merkit vastaan mielenkiinnolla ja uteliaisuudella. Pidä molemmat kädet vielä hetki paikoillaan ja laajenna huomiosi molempiin kämmeniin yhtä aikaa. Tunne se tuki ja turva, jonka voit antaa itsellesi omalla kosketuksellasi. Hengitä sisään hetki ikään kuin pehmeyttä ja kiitollisuutta kehollesi siitä, että se on tässä kanssasi. Kun olet valmis, anna käsiesi valua hitaasti syliisi. Voit hieman liikutella sormia ja varpaita ja avata silmäsi omaan tahtiisi. Huomaa, miltä olosi tuntuu nyt verrattuna harjoituksen alkuun.